Idiomi on vakiintunut kuvaannollinen ilmaus, joka sulautuu lausekontekstiin. Eli se on eräänlainen fraasi, ja fraaseja on muunkinlaisia. Muun tyyppisiä vakiintuneita ilmauksia on esimerkiksi sananlaskut, jotka usein on itseriittoisia, ne ei sulaudu siihen lausekontekstiin. Mutta idiomit on tämmöisiä, niin kuin esimerkiksi heittää kirveensä kaivoon, eli se sulautuu siihen lauseeseen, missä sitä käytetään. Hän heitti kirveensä kaivoon, tai hän ei heittänyt kirvestä kaivoon, tai niin edelleen. Että sitä voi niin kuin muokata siinä sen mukaan, kun haluaa. Jos jostain asiasta puhutaan metaforisesti, ja se ikään kuin vakiintuu, tämän tyyppinen käyttö, niin siitä tulee uusi idiomi. Mutta suomen kieleen tällä hetkellä mä sanoisin, että aika paljon tulee uusia idiomeita ihan käännöslainoina englannin kielestä tietysti tällä hetkellä eniten. Esimerkiksi semmoisia kuin iso kuva tai ajatella laatikon ulkopuolelta tai paska iskee tuulettimeen, tämän tyyppisiä. Että näissä on ihan suora yhteys siihen englanninkieliseen ilmaukseen. Kieltämistön sanakirjassa on itse asiassa jo nyt suuri määrä idiomeja, koska monet idiomet näistä tavallisimmista on sen verran vanhoja, että ne on otettu jo aikaisemmin sanakirjoihin. Ja ne vaan periytyy sitten edellisistä sanakirjoista. Eli kieltämistön sanakirjahan pohjautuu nyky-suomen sanakirjaa, ja siinä välissä on ollut perussanakirja. Että itse asiassa joistain tavallisista sanoista on suuri määrä idiomaattisia ilmauksia, joita ei enää tarvitse niin kuin ikään kuin miettiä, että onko ne niin kuin päätymässä sanakirjaa, vaan ne on siellä jo. Mä voin sanoa esimerkiksi vaikka sana käsi, niin siitä on artikkelissa huomattava määrä erilaisia kuvannollisia esimerkkejä, jotka siis on usein idiomeja tai jotain ja muuta fraseologiaa myös. Mä huomasin, että mulla on ollut nyt hiljattain niin paljon muuta puuhaa, niin mä en ole hirveästi ehtinyt käymään noilla keskustelupalstoilla netissä, mistä esimerkiksi löytää hauskoja muunnelmia. Että väitöskirjaa tehdessä mä vietin runsastikin aikaa semmoisissa vähän epämuodollisimmissa keskustelupiireissä katselemalla, että mitä löytyy. Koska ne on todella herkullisia toisinaan, mitä ihmiset niissä sitten väläyttelee. Mä kokosin itse asiassa kerran semmoiseen pikkujuttuun kuin Hepulit herneistä, mikä julkaistiin Kielikellossa 2012 vuonna, niin kokosin tämmöisiä vetää herneet nenään ilmauksesta erilaisia niin kuin muunnelmia. Tietysti yhteen juttuun ei mahtunut montaa, mutta siitä jäi just mieleen semmoisia muunnelmia kuin vetää hernepellon nenäänsä palkoja myöten tai vetää nenää melonin kokoisen herneen ja kaikenlaisia niin kuin muunnelmia. Ja tietenkin nenän sijasta voidaan puhua nenukasta tai että siis eri kohtia siinä idiomissa voidaan muunnella ja tehdä siitä leikkisämpi tai liiottelevampi tai mitä hyvänsä. Ja sitten hiljattain oikeastaan mä olen lehtiä lukiessani törmännyt semmoisiin lehtikielessä mahdollisiin tapoihin hyödyntää idiomeja. Että esimerkiksi luin just sattumalta hiljattain The Economist-lehteä, joka on siis englanninkielinen lehti. Ja siinä on hyvin, hyvin paljon käytetty sanaleikkejä. Ja sanaleikit usein pohjantuu idiomeihin tai sitten johonkin muihin fraaseihin tai lentäviin lauseihin. Ja silloin sitä lukijalle tuttua ilmausta muunnellaan jollain niin kuin hauskalla tavalla, just otsikossa. Esimerkiksi kiinnitti huomiota semmoinen otsikko, missä sanottiin näin jotenkin, että what the fox said, eli mitä kettu sanoi. Ja jos on seurannut muutama vuosi sitten tämmöisiä popin pintakappaleita, niin siellä oli semmoinen kappale kuin What Does the Fox Say? Ja sen lukija helposti tunnistaa, että Fox-televisiokanavaa käsittelevän jutun otsikossa on siis viittaus tämmöiseen, muistaakseni oliko hän norjalainen tämä kappaleen tekijä, niin
semmoinen hauska pikku heitto siihen suuntaan. Mutta ihminen, joka ei tiedä tätä taustaa, ei voi ymmärtää, mitä tässä niin kuin oikeastaan oli niin kuin hauskaa tai miksi tämä otsikko on tämän näköinen, koska se ei pysty sitä luomaan sitä yhteyttä. Et nämä vaatii monesti semmoista vähän enemmän niin kuin kulttuurituntemustakin, ei pelkkää niin kuin kielitaitoa sinänsä, vaan myös mihin se asia voi viitata. Ja sitten toinen vähän pitempi esimerkki on, satuin lukemaan, mä otan ihan tämän paperilta, koska mä en muista ulkoa tätä kokonaan. Tämä oli semmoinen, kun luin, Hesarissa on semmoinen palsta, missä on niin kuin muiden lehtien jutuista sitaatteja, niin tässä oli käsitelty lainausta Aamulehdestä. Ja mä luen nyt, mitä tässä Hesarin mukaan tässä Aamulehdessä luki, että tämä on osittain pilkottu tämä sitaatti, että tämä ei ole ihan kokonaisena, mitä siinä oli. Kaikki tämä valitettavasti tarkoittaa, että harva tavallinen ihminen on enää lähelläkään kärryjä sote-uudistuksen suhteen. Samalla piantareella kököttävien usko hallitukseen, politiikkaan, uudistukseen ja etenkin sen tavoitteiden toteutumiseen hiipuu koko ajan. Eli tässä koko tämän kuvauksen taustalla kummittelee tietenkin idiomi, joku putosi kärryltä tai putoaa kärryltä. Ja sitä on niin kuin laajennettu ikään kuin tuommoiseksi isommaksi näyttämökuvaksi, missä on joukko tavallisia kansalaisia piantareella. Kärryt ovat jo varmaan katoamassa horisonttiin, ja ihmiset on ihan niin kuin pöllämystyneenä siinä, että mitä tämä sote-uudistus on, ja jättää niin kuin ihmiset niin kuin täysin tälle epätietoisiksi ja varmaan hieman myös ärtyneiksi, että tässä on niin kuin ollaan pudottu nyt kärryiltä. Kielitoimiston sanakirja otetaan etupäässä yleiskielistä aineistoa, olipa ne sitten sanoja tai fraaseja. Ja sen tähden on niin, että vaikka esimerkiksi on hyvinkin paljon semmoisia värikkäitä idiomeja, niitä kaikkia ei tule sanakirjaa. Esimerkiksi, no mä nyt heitän yhden, pyörii kuin puolukka perseessä. Me ei lisätä sitä välttämättä sanakirjaan, koska näitä vastaavia hieman alatyylisiä ilmauksia on vaikka lampaat söisi. Että tämä jälkimmäinen on otettu, arkikielinen idiomi on otettu mukaan sanakirjaan, mutta sitten ihan kaikkea muuta ei oteta. Et sen tällaisten esimerkiksi vertausmuotoisten idiomien määrä on sitä luokkaa, että niistä voi niinku laatia ihan omia kirjojaan. Mä esimerkiksi olen katsonut Jari Tammeltaan ilmestynyt tämmöinen vertailusanakirja, joka koostuu pelkästään näistä hauskoista vertausmuotoisista. Osa on muunnelmia ja osa on vakiintuneita, että se on semmoista, siitä niin kuin näkyy jo myös se, kuinka paljon niin kuin jotain tiettyä kaavaa muunnellaan. Esimerkiksi tällaista, kun lähtee kuin haukki kalsilikosta, lähtee kuin telkkäpöntöstä, lähtee kuin, ja niitä on sitten erilaisia. Ja osa on niin kuin enemmän toistuvia ja osa niin kuin aivan semmoisia yksittäisiä oivalluksia, voisi sanoa. Mulla ei ole lempi-idiomia, niin kuin mulla ei ole lempiväriäkään. Eli nämä sopii aina johonkin tiettyyn kontekstiin, ja silloin ne on niin kuin osuvia ja hauskoja. Ja sitten tietenkin jotkut ilmaukset voi toistua mun omassa puheessa, mutta mä en ole sitä itse edes huomannut, että jos mä jotakin toistelen. Ja sehän olisi tavallaan sitten varmaan se mun lempi-idiomi. Jos mut saataisiin kiinni käyttämästä samaa asiaa, sanontaa koko ajan.